No, mikäpä muu paikka se voisi olla kuin Kurikka. Me ollaan loistavasti saavutettavissa. Meille pääsee Vaasan lentokentältä tunnissa, Seinäjoen rautatieasemalta puolessa tunnissa. Ja jos haluaa omalla autolla tulla, niin esimerkiksi Helsingistä erottajalta Mannerheimintietä pitkin 350 kilometriä, niin olet Kurikan kampuksen tilassa. Kurikan kampus on se paikka, jossa kaikki tullaan järjestämään. Se on vastikään avattu nykyaikainen oppimisympäristö, joka soveltuu erilaisten tapahtumien järjestämiseen, mitä mainioimme. Siellä voidaan toteuttaa seminaari ja messut ja kaikki muukin, mitä tarvitaan. Lisäksi meiltä löytyy valtava määrä loistavia vierailukohteita, aiheeseen sopivia yrityksiä. Tässä meidän ehdotuksessamme perustana on se, että me haluamme esitellä tällä alueella laajasti kestävään kehitykseen perustuvien ratkaisujen tuomia hyviä toimintamalleja ja esimerkkiä, ja erityisesti näissä meidän tutustumiskohteissamme teemana on nuorten uudet innovaatiot ja niihin perustuvat toimintamallit. Tervetuloa Suomen rohkeimpaan maaseutukaupunkiin Kurikkaan maaseutuparlamenttiin 2020.